erilaisia kurveja täyttänyt sitten jo Emma Karhu. Ja tota mun mielestä sille kirjoitus pysähtyy. Kun samaan aikaan numerolla 6 Henna Kaisa Rinne taistelee maalua kohti. Ja leikkaisin tästä Kajanin poikia Viestalla. Aikaisempia kilpailusaavutuksia Jokunen kisa kerviteltynä. Tukiona Lapsvalli, Ekokyntin Kakora. Muutamia luokkavoittoja rallin nuorten toinen 2015. Numerolla 13. Rani Kaikki. Pussilla Group Oy, Team Ikkunat ja Ovet, Neste Kii. Niin Nenonen Oy ja Pintor Oy. Merkittävimmät kilpailusaavutukset. Future Cup 2015 nuorten V-Tom 600 luokan 3. Rallisprintin nuorten Suomi Cupin 4. ja alue 1. Rallisprintin nuorten 1. Näin sen ekaa mutkaan. Mm-hmm.